juteltiin yksi päivä erään nuoren naisen kanssa suomalaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta. Hän mun mielestä totesi hirmu hyvin sen, että ehkä tämä hyvinvointiyhteiskunta romahtaa, jos sen kehittäminen lopetetaan. Mun mielestä se on tosi hyvin sanottu, koska kun katsotaan taaksepäin, niin hyvinvointiyhteiskunta on aina kehittynyt. Rakenteita on uudistettu ja on haluttu aina lisää ja parempaa. Ja niinhän se on tästä eteenkin päin. Me tarvitaan semmoisia kansanedustajia, jotka uskaltaa kehittää rakenteita, suomennettuna kuntarakennetta. Meillä on liian paljon kuntia, jotta rahaa riittäisi palveluihin. Sen takia me tarvitaan tämmöisiä Hanna-Marin kaltaisia päätöksentekijöitä, jotka ihan aidosti uskaltavat laittaa itsensä likoon kuntapäättäjänä ja maakuntapäättäjänä sen puolesta, että uudistetaan, hyvät ystävät, niitä rakenteita, että rahaa riittää palveluihin, eli siihen, että sairaanhoitajia pystytään palkkaamaan, meillä on rahaa maksaa lääkäreille palkkoja, huolehtia riittävän pienistä opetusryhmistä ja kehittää omaishoitajien tukipalveluja. Jos haluaa 50-luvun kuntarakenteen, niin silloin pitää tyytyä 50-luvun palveluihin. Eli peruuttamalla ei pääse eteenpäin, vaan aina pitää uskaltaa uudistaa. Hanna-Mari on tämmöinen henkilö, joka näkee tässä muutoksessa ja uudistamisessa sen Suomen tulevaisuuden mahdollisuuden. Ihmisiä on pääsääntöisesti tai poliitikkoja kahta tyyppiä. On niitä, jotka pelkää sitä tulevaisuutta ja uudistamista, koska eivät tiedä mitä se on. Ja sitten on tämmöisiä Hanna-Mareja, jotka uudistaa Suomea sen takia, että tietää, että vanhalla ei enää pärjätä. Kaiken tämän lisäksi Hanna-Mari on ihan älyttömän kiva nainen. Hänen kanssa on mukava olla, tulee aina hyvälle tuulelle, kun juttelee ja kuuntelee Hanna-Marin analyysiä siitä, että miten tätä Suomea pitäisi kehittää. Tämä politiikka on aina ryhmätyötä, me tarvitaan tukimiehiä ja naisia, jotka vievät hyvää sanomaa eteenpäin. Sen takia mä rohkaisen sinua tulemaan Hanna-Marin tukiryhmään.